Rikos. Yliajo tapahtui Gotham Cityssä 15. kesäkuuta 2023. Batman sanoo rikospoliisille, että se on Jokerin kätyreiden tekemä henkirikos. Ja murhaaja on Jokerin yksi isoimmista kätyreistä. Vihje on sateenvarjo ja silinterihattu. Selvii ensi osassa, kuka on näin vihjeisiin sopiva henkilö. Rikos Gotham Cityssä, rikos Gotham Cityssä, diririri, diririri, rikos Gotham Cityssä, rikos, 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 rikos Gotham Cityssä, rikos, rikos, rikos,